pikku kattelut fiksee. As good as new. Eilen oltiin Toro de Fuegossa suurella tansseilla. Mitä tuot? Sosta on tullut kyllä yksi tekijäukkele, mä sanoin. Hänet mä sain Toro de Fuegosta. Paha virhe, mitä aina pitää muistaa. No. Aina Jesse-teippiä mukaan. No hyvä, että sai tuota. Lomapäivityksiä helteestä. Oranssiinat on ostettu. Niitä nautimme. Mun lappuja. Joo, mä ansain jo. Täällä on kuuma. Kuuma päivä on ollut. Mä ollut koko päivä sisällä. Miltä kävelyllä ollaan? Sä oot ihan puna. Enhän! Ai, se on jumpan tehnyt. Täällä on kinkku. Tuolla on kankku. The guilty party. On iso tulipallo tuolla taivaalla. Tämä voittanut ei ole. Tämä löydettiin tuosta ravintolasta. Iloinen likka. Näin on. Etelä-Ranskan rakastajani pyreneiden siluetin edessä. Kuinka kuuma tänään piti tulla? 40 asteen päivä tänään. Liikkeellä ollaan aamusta. Kuuma on varsinkin auringossa. Tää litka, se on tottunut näihin. 42 asteen Bali. Mulla koko ajan nousee. Ennen se oli 27 astetta. Se tuli 30 astetta. Nyt 42 astetta on liikaa sitten. Taas olla minä olla matkalla. Siellä on matkalla. 162 sää. Se on paikallinen 58. Sinne mennään. Äskeisessä lämpömittarissa luki 50 astetta ja ei varmaan kyllä kaukana, ainakaan auringossa. Aiemmin silleen, että olisi saunassa. Aikaisemmin oli alalaude, nyt on ihan ylälaude, mietolämpö. Varsinkin kun tuulee, niin se on semmoinen, ei ole virkistävä, vaan se on kuuma. 12 minuuttia menee kävellä hotellille. Sekin on stretchingi.
Tein iltakävelyltä. Mike meni surffaamaan. Mä oon tässä Saint-Jean-de-Luz isomatkalla Senisirannalle. Kello on 7. Ja äsken oltiin siellä kävelemässä kaupassa. Kun oli 50 astetta, näytti se apteekin se lämpömittaritaulu. Niin tuntuu heti, ja silloin oli semmonen kuuma saunatuuli. Niin nyt tuntuu, kun tuossa tuulessa on ihanaa tämmöstä vähän viileyttä. Ja asteita on varmaan enää 30. Ja oikeesti tuntuu viileältä verrattuna siihen. Ja semmonen saunaolo. Kattokaa mun varjo. Mä nautin täällä ranskalaisella kotiin. Veden otin mukaan, jos olis ollut kyllä kuuma ja jano, niinku eilen. Se oli mun update. Kaksi todella kuuma päivää selvitty. Ilmastoinnissa sisällä ja huomenna meillä on sitten camping. Mä kävelen sen ohi. Se on tässä Senitsin tai niinku Getarin ja Saint-Jean-de-Luzin välissä. Oli vapaata tilaa, niin kävelen sen ohi samalla. 32 euroa yö. Se on hyvä kahdelta ihmiseltä. Ja ei sähköä. Mutta päästään Betsiin sitten nukkumaan, jos oli. Ei ole enää 40 astetta tai 50 astetta auringossa. 24. Se on varmaan huomenna kylmän tuntusta. Ja aaltoja. Mahdollisesti sitten myös minulle uudelle. Dekatnolin haaralla laudalla. Mutta nyt jatketaan. Lomalla viimeinkin.